väestörekisterikeskuksen sivulta 2018 suosituimmat nimet, mitä lapsille on annettu vauvoille. Ja mä voisin luetella niitä, niitä on 50 ja 50. Ja videoinspiraatio tuli Anna ASMR. Toiseksi suosituin oli Sofia. Venla. Numero nelosena on Ella. Tällainen kestosuosi. Suosituin nimi viime vuonna, eli Olivia. Olivia. Lilia. Enni. Elli. Thanks, man.
vaihtelua niin kuin lyhyellä aikavälillä, niin kuin vaikka muutamassa vuodessa tai edes vuosikymmenessä, mutta aika perinteisiä. Sitten muutama tollainen erikoisempi, mikä on kiva. Ja tollaisia ehkä jotenkin vähän jotenkin neutraalimpia nimiä. Tosi kivoja kuitenkin. Kun mä mietin, mitä mun vaikka serkkuilla melkein kaikilla on lapsia, niin ne on just tällä listalla se nimisiä. On tässä joku perä. Oona. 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 Viivi. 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 Ilona. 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 Amanda. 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 Alina. Alisa. Alina, Alisa, Alina, Alisa, Viola, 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 Anni, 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 Hilda, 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 Nella, Nella. Eli.
listalla se oli mun itse keksimä lempinimi Benjaminille. Emeli, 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 Emeli. Oiva, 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 oiva nimi. Joa, J-O-O-A, Joa, Joa, Joa. Aapo, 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 Aapo. Akseli, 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 Akseli. Vanhemmat lapsille nimeksi, vaikka tuolla oli Alma. Onko se aina ollut, vai onko se nyt tullut laulaja Alman takia, ja sitten tämä Iivo. Onko tämä Iivo Niskasen upeiden hiihtotaitojen ansiota, että Iivo on täällä listoilla. En tiedä. Joona. Joona. Joona, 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 Joona. Joona, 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 Joona. Joona. Aaron. Suosikiksi tämän on ennen kuullut. Se on niinku nykyaikainen Eemi, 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 Eemi. Ja paljon E:llä alkavia nimiä muutenkin. Milo, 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 Milo. Eiks Milo ollut tossa ekassakin listassa, vai oliks se Milo? Milo, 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 ja Milo, Milo, ja Milo. Numero 50. On Aleksi, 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 Aleksi. Ja tuossa itse asiassa lukeekin, että suosituimmat nimet 2018 lista tarjoaa joitakin uusia tuulia samalla. Viime vuosien suosituimmat nimet pitävät edelleen pintansa. Näin se on. Löytyykö teidän nimi tämän listalta? Kommentoi, kuulitko vaan nimes. Ja kommentoikaa tosiaan, tuleeko nämä nimivideot korvista ulos. Vai haluatteko kenties jatkoa? Vai riittääkö, että jotkut ASMR-tyypit